Morvan taas kaikille, se on Syrä täällä ja tänään tulee mullistava tieto mun kanavan tulevaisuudesta. Nimittäin tää tulee muuttumaan pelkästään suomenkieliseksi kanavaksi. Ne pelisarjat, missä mä oon puhunut englantia tähän mennessä, tulee pysymään englanninkielisinä niin pitkään kunnes ne loppuu. Mutta muuten kaikki videot tästä lähtien tulee olemaan suomeksi. Ei muuta, se olisi moikka.